ehtinyt laittaa niitä. Oho, tää oli ihan vitun nopea lataus. Lataa sitä. No, tässä on kyllä ihan vitun muulla aika. Tästä me autettiin tänään. Oh, refuge on tossa. Siellä ei oo mitään. Refuge. Missä se kohtaa se on tossa? Ah, tästä kun pitää puute läpi. Oo, näillä ei vituskaan riisiä enää jäljellä. Pitää saada näille riisiä, pitää hommata näille riisiä. Tyviä on tullut takas vai eloa? Ai, mä oon tappanut. Vitu puuteen otteeseen. Ush! Luutantin alkaa näkee ihan vitun nopee. Jep. Noin silmi, noin vittu tulityypit, jotka vaan heitetään. Mulla on vitu isot silmät nykyään. Jep. Miks mä pystyt käyttää mun shadow brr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 b
Sä oot liian lyhyen. Mä en pysty kertakaan käyttää mun shadow pilluja. Onks tää se keltainen shadow pillu vai? Vai se level 1 aina? Level 1 vaan. Se on aika turha. Ehkä. Se vaati 2 pointtia. Jep. Vitu kallis tää shadow pillu. Täällä on ihan vitun moita vitun markeri yhtäkkiä. Vapauta kylä. Tää varmaan tappaa. Oi, pepu. Joku nähtiin. Aika shadow beastaa. Mä tapaan tää tulityypin. Ei enää nää se on niin. Mä en pystyks mä tehdä mitään muuta sulle. Mä tappaan nää tyypit tää sisään. Tää on vitu pitkä mission, mitä latautuu ihan vitu nopeasti. Toiset lähti vittuun tosta, jaa. Enää yksi jäbä pitää borderoida. Joo, se on täällä, mä tapaan sitä just. Täällä on ruokaa tästä alas, mä menen tänne. Oikeassa. Täällä on lisää ruokaa. Ehkä noin ruokaa, ehkä noin jotain vitun laastareita. Onko se tyyppi, Kiko? Joo. No, vai explosive kun noiden nää? Vai molemmat? Kyllä, mä oon tän toisen. Mä tapaan tän toisen. Ei se kuolekaan, kun mä saan sitä kiinni. Ja kannossa, enpäs kannakaan sitä vielä, kun mä tiedän, että... Oh fuck, täällä on vittu tyyppejä. Lähetään vittu. Mä oon explosive kunan, ja... Okay, täällä on vitusti tyyppi. Tää on vitusti tyyppi, mä oon tulee tänne. Joo, tää vitu elitelo on joku vitu tulimiakkaan. Vittu, mä lähden vitun nopee menee. Jos tappu mut. Sä räjät, sitä ei ees kiinnostanut, et... Mä olin vitu ninja savuis. Joo, niitä ei oikein kiinnosta mikään. Mä en pysty käyttää mitään annettiin, niin... Ei vittu, vaan niinku... Mä tekee mitä niinkin haluu. Pamalan kantaa tätä tyyppiä. Oh! Mitäs kannakka? Tiedätkö sen samaa paikkaa, jota on vähän niinku clearattanut? Mitä kaikki sen? Nähtiin. Mä kantaa tää ukon täältä. Missä tää on sitä... Aha, tuo on sitä ruokaa. Mä löysin sen vikan ruokaa. Onks toi exitti? Mä en tiedä, onko mitään.
Mhm, ja. Mä lähden tää ulkoonkaan. No just. Tässä on tää on tuokaa vikaruokasäkki. Missä tää vikaruokasäkki? Se on jossain teidän luon tuolla. Se on täällä ylhäällissä. Oletteks te oot tässä? Mä tiedän, kun täällä on tää yksi perse, joka ei halua... Mitä se näkee, kun mä hyppään tuolta? Nyt tarpeeksi teltti. Mulla on vitu max teltti essenssit. Water ability. Siinä nyt taas sellaiselta. Yrittää ottaa niitä esiin. Mä en kaivele tätä säkkiä. Kontakteja refugin suudesta. Ne on kaikki täällä tässä. Niin. Oli nää sai niitä riisit. Tässä vittu tässä pitää stay close. Au. Onks nää kaikki täällä kuollu? Voidaan varmaan vaan mennä. Joo, mun mielestä kaikki kuollu. Oh, tän isä tuli takas. Eikö se mä niin tuu metsiksi? Lähetään vittuakaan. Mä sitä heti ekalla. Joo. Tästä varmaan ässä. Yksi elo. Se voi kertoa huomenta edes kuinka kaikki... sen kaverit, jotka oli jo kuolleet, on nyt enemmän kuolleet. Ehkä ne ei oo sen kaverit.